Joo, lenkki alkaa olla ohi. Kaksi löytyi tämmöstä. Kaksi löytyi sellaista. On rupes sataa vähän vettä tossa. Loppupuolella tiputtelemaan. Mutta hyvä ilma, lämmin ilma täällä. Ei mitään sen ihmeempiä. Vaikka vettä satoi vähän. Tuon kun putsaisi, niin tulisi hyvä lammikko tuosta. Noin reunat puhdistaisi. Penkkejä laittaisi ympärille vähän. Tää olisi kiva paikka tässä. Mutta onhan se noikin. Seuraavaan kertaan.